Rauli Tammelin aloitti mittavan TPS-uransa nuorena poikana, kun sittemmin jalkapallon puolella legendaksi noussut Heikki Suhonen houkutteli hänet mukaan TPS:n toimintaan. Edustusjoukkueeseen Tammelin nousi 16-vuotiaana kaudella 1968-69, jolloin TPS pelasi tuon ajan toiseksi korkeimmalla tasolla eli Suomen sarjassa. Tammelin edusti Tepsiä yhteensä 18 kauden ajan, lopettaen pääsarjauransa keväällä 1986. Tammelinin lempinimi Rinti on poikavuosien pihapeliporukan antama. Ja sitten yhden peliyhteydessä taas äiti huusi Rintin Tin alkaa ja sanaakaan sanomatta mä lähdin siitä täysin juoksemaan kotiin. Ja kaveri kattoo vähän ihmeessään ja harmittelivat ja kirosivat ja haukkusivat tietenkin mut perään ja keksivät ruveta kutsumaan mua Rintiksen takia. Tammelin oli aikansa parhaita puolustavia hyökkääjiä, jonka tehtävänä oli pimentää vastustajan tähdet. Siihen aika oli se kolmosketju oli se mikä pelasi niin kuin tavallaan sen puolustuspeliä ja sitä kautta tosiaan aika usein niiden vastustaja ykköskenttää vastaan ja hyvinhän siinä pärjättiin useimmiten. Ylipäätään, että Rinti on niin semmoinen organisoitu ja se on niin luotettava elämä ja jääkiekkossa, että se on niin kuin, että vaikka hän on sama ikä kuin mä vähän katsoin sitä niin kuin esikuvaa. Ennen kaikkea Rintistä tulee mieleen se epäitsekkyys. Se on hyvän joukkuepelaajan merkki. Ja aina laittoi kaikki likoa TPS:n puolesta ja sitä Rinti oli. Se oli oikeastaan tärkeintä elämässä kuitenkin. Yleensä jääkiekko ja Tepsis pelaaminen. Et perhekin tuli siihen aikaan, se aktiiviaikana, niin se tuli vähän niin kuin kakkoskategoriassa vasten. Mutta totta kai se on kaikilla pelaajilla, niin se on kuitenkin se on tosi tärkeet. Ja oikeastaan mä olin lopettamassa jo aikaisemmin, siinä 80-luvun alkupuolella, mutta sit taas seura oikeastaan halusi, että mä jatkaisin vielä vähän ja pari-kolme vuotta. Ja sen jälkeen sitten oli helppo lopettaa, että pelasi sit ainakin niin kauan just kuin itse halusi. Kaukalon ulkopuolella Tammelin oli pidetty joukkueen jäsen, hyvä joukkuehengen luoja sekä johtaja. Siellä ainahan kopis. Tulee aina sanotuksi niin kuin aika kovikin asioita, mutta ei Rinti tullut kenenkään kanssa niin kuin riitoihin mun mielestä. Ei koskaan, ei pienintään. Mä luottiin ja mä niin kuin otti sen vinkin häneltä niin kuin mielellään. Nuorena poikana tuli mukaan kuvioihin, niin Rinti oli kannusti ja auttoi ja neuvoi. Ja todella hyvät muistot on kaverista. No, Rinti on, ja se oli mun kapteeni. Siitä mä niin kuin, aina olen niin kuin tykkänyt. Että mä tykkään, että mulla oli hyvä kapteeni. Hänellä on niin kuin kolme niin kuin peliaineista. Että hän oli palomies, hevosmies ja sitten varsinainen pelimies. Tämmöistä muistamista niin sitä ei pysty rahallakaan ostamaan. Tämä on sit se omat teot ja käyttäytyminen ja muut vastaavat tällaiset, mitkä liittyy tähän kokonaisuuteen. Ne on ollut varmaan semmoisia tärkeitä ja ainakin yritän itse ajatella siltä vaan. Ei, mutta ihan mulla ei mitään niin muuta kuin Rintiltä sanomista, kun hieno mies ja hieno, että nyt hän nousi kattoon ja mä olen siitä onnellinen ja ylpeä. Oikea mies, oikean miehen paitaripusta talon hallintaan.